Verne ja Pretzel. Puomio lasketaan nyt 25-24, joten puomikompensaatiota on slovenialaiselle tulossa. Erinomainen veto tyylikkäällä alastulolla myöskin Jerne ja Pretzelille. 19-vuotias nuori nainen, joka on parhaimmillaan ollut maailmankapissa 9 tämän kauden aikana siellä viimeksi Romaniassa hypätyssä torstain osakilpailussa. Voimakkaat kulmat tavallaan tuossa laskuasennossa hyvin alhaalla. Todella etupainoinen asento. Hyvin työntö onnistuu sieltä ja se menee oikeaan suuntaan koko matka ja siihen vielä tuohon voimakkaaseen aktiiviseen lentovaiheeseen. Tuuli on tällä hetkellä tuolla alamäellä, ei ole ihan niin kova myötätuuli kuin tuossa.